Korpi Forest tässä, tervehdys. Tänään ei kuitenkaan metsässä, vaan avannossa. Ja tutkitusti myös palauttavassa. Eli avantohan tekee meille hyvää. Anna sinun tällöin käydä. Lisää niin sanottua ruskeata rasvaa meissä kanssa. Ja kun me täällä Korpi Forestista keskitytään tähän näin hyvinvointiin. Ja nimenomaan ehkä mielen hyvinvointiin, mutta että se tulee myös välillä niin kuin fyysisyyden kautta. Niin me ymmärretään se, että kaikki ei dikkaa tai hyödy ehkä metsätauoista. Mutta että tauot ylipäätänsä on hyviä. Niin semmoiset tämmöiset avantotauot on myös hyvä ottaa käyttöön aina välillä. Niin oikein antoisaa ja palauttavaa vuotta 2020 teille kaikille. Kiitos Korpi Forest, kiittää.